No hei vaan. Nyt mä teen vastausvideon tähän aiempaan Q&A-kysymysvideon. Siinä on aika paljon nyt tullut kysymyksiä. Kiitokset vaan kaikille kysymyksistä. Ja lähdetäänpä sitten purkamaan näitä ja vastailemaan. Mikä sai sinut aloittamaan B-lokkauksen? No, tähän mä oon osittain vastannut tuossa sadan tilaajan juhlavideolla. Mut siis mä oon nyt näitä videoita tehnyt aika kauan, vähän erilaisia. Mutta V-lokauksen nyt aloitin jossain siinä ehkä vähän ennen koronaa. Aiemmalle kanavalle tein jotain. Mut sitten varsinaisesti nyt rohkaistuin tekemään sitten tässä nykykanavalle ehkä joku 3-2 vuotta sitten, että silloin eka tehnyt, ja mä oon tehnyt sen takia vlogia, kun mä oon tykännyt kuvata reissuja ja kun on ihan hauskoja tapahtumia ja silleen vähän ikuistaa ja dokumentoja omia tekemisiä, koska ihmisen mielihän unohtaa paljon asioita ajan kanssa, niin sit kun on videolla, sä oot kuvannut ne, niin sä voit sitten myöhemmin palata sun muistoissa ja niihin hetkiin, ja sä voit videolta katsoa, että mitä on tehnyt ja mitä kaikkea seikkailuja on, niin sitten sä et unohda kuitenkaan niin paljon asioita, että sulla on se video sitten kuitenkin, ne sun muistot sitten näyttämässä, miten ne asiat oikeasti meni, että sitten ei tarvii mielen vääristää kaikkea, mitä tehdä. Ja on se muutenkin ihan hauska sitten tehdä videoita, kun on nyt ihmisiä tullut kahtomaan ja yleisö löytänyt kanavan, niin kyllä se on ihan hauska sitten tehdä videoita, että niitä katsottaa. Miten kuvailisit lapsuutta, paras lapsuuden muistoa? Mun mielestä silleen aika tavallinen, tavanomainen, että sellainen ydinperhe, missä kasvanut ja ihan hyvät silleen kasvuolosuhteet ja ollut turvallinen lapsuus, hyvä lapsuus. Ehkä silleen aika vapaasti saanut kasvaa, että ehkä, no ei sitä aina kannata jälkikäteen jossitella asioita, mutta silleen ehkä kuria olisi voinut vähän pitää enempi, että mutta silleen kuitenkin mun mielestä ihan hyvät lähtökohdat ja tällä, että ei mulla ole silleen mitään valittamista, ihan tyytyväinen on ollut ja hyvän lapsuuden saanut viettää. Ja paras muisto, niin se on niin paljon hyviä muistoja, että ehkä se, kun mummolassa lapsena saanut maaseudulla olla, lehmiä ollut siellä vielä siihen aikaan, kun ollut ihan pieni, niin et saanut kokea semmoisen aidon maatilaelämän, mikä on katoavaista nykyään, koska niitä paljon maaseutujakin menee nuriin tällä hetkellä. Ja se on tosi ikävä ja harmillinen juttu, mutta on kuitenkin itse saanut sen kokea ja niin kuin aitoa maaseutuelämää viettää, niin se on lapsuudesta aika lämmin muisto. Ja sitten toinen hauska muisto on, kun pleikkari kakkoselle tuli niitä peliä hirveästi hankittua, sitten oli paljon hauskoja hetkiä siellä eri pelien kanssa ja oli vähän erilaisia se pelaaminen silloin, että ei ollut Steamsissa niin paljon peliä, että se piti siltä levykkeeltä laittaa sinne. Ja Sims 2 oli oikein hauska lapsena siellä leikkiä aikuista ja perustaa perhe. Ja se oli läppä, siellä ne kaikki tarpeet laski ihan pirun nopea. Sitten sä et kerennyt käytännössä mitään niitä palkkia pitää ylhäällä, kun ne aina laski niin alas. Mutta se oli läppäpeli, se oli hauska lapsena siellä kaikkea naisiin iskeä ja kolmiotraamaa ja sellaista. Niin. Mutta ehkä se kuitenkin mummola on se ykkös lapsuuden muisto.
ikä, syntymäpaikka, työ. No siis 28, Kuopiossa syntynyt, työstä mä en nyt hirveästi avaa tänne, että mä oon siitä puhunut jollain videolla, mutta en mä hirmu halua tarkentaa, ettei silleen tunnista työpaikkoja ja muita kovin tommosia henkoa. Mistä olet ylpeä? No siis varmaan tuosta siitä, että omasta siitä persoonasta, että on sille omanlaisensa ja ei ole sitten lähtenyt siihen muun muassa mukaan, että mun mielestä se on enempi vahvuus, että erottuu toisista, että välillä sitä niin kuin on totta kai ollut vähän itselleen kriittinen, että miksi sitä pitää niin huomioon herättää ja että voisiko sitä vähän matalammalla profiililla olla ja käyttäytyä fiksummin, ettei sille herättäisi huomiota, koska se ei ole aina positiivista ollut. Mutta sitten kuitenkin niin se on sille aika kasvattavaa henkisesti, että kuitenkin pystyy sitten olemaan itsensä ja sinut itsensäkaan, vaikka olisi huonoja kokemuksia, niin ei sitten kuitenkaan lähde muuttaa itseä. Kun mä oon sen huomannut, että en mä pysty niinku muokkaamaan mua itteni ja mun noita luonnetta ja mitään muutakaan, että se on ihan fine, että tykkää niistä asioista, mitkä kiinnostaa ja tarvii esittää mitään sellaista, mitä ei oo. Niin mun mielestä se on ihan vitun makea juttu ja ehkä sekin, että huomioin kuitenkin lähtökohtaisesti toisia ihmisiä ja en ole sellainen. Välillä voi käyttäytyä kusipäämäisesti, mutta en kuitenkaan oikeasti aidosti semmoinen ole. Että silleen ihan ok tyyppi, niin siitä ehkä sitten ylpeä. Nolointa. Niitä on niin paljon. En tiedä, varmaan se elokuvateatteri, jos joku on katsonut vappuvideon, niin se on niin vitu, ai saakeli. Se kyllä nolottaa. Mä en kyllä oikeasti kehtaa sinne Finkinnoon lähteä sen takia, että se oli niin se oli rima-alitus se vappu. Jos sinun pitäisi elää yhdellä ruokalajilla. Varmaan, ei, nyt mä mumisin ton, ei kysymys kuulunut, mutta siis jos sinun pitäisi elää yhdellä ruokalajilla koko loppuelämäsi, mikä se olisi, niin varmaankin pizza, koska sä voit siihen aina laittaa eri täytteitä, niin vaikka se olisi yksi ruokalaji, mutta sä voit silti muokata sitä niin paljon, että sä saat sen monipuoliseksi, niin se voisi olla ihan järkevä sitten pahin pelkosi. No, kyllä mä aika paljon pelkään korkeita paikkoja. Ne kyllä, mulla on varmaan joku fobia siitä, mutta sitten kuitenkin ehkä se, no mä oon aika paljon pelännyt just sitä kuolemaa ja se on mulle ollut aika vaikea silleen asia käsitellä, koska se on jotenkin semmoinen niin loputon asia ja sitten semmoinen, mistä ei niinku tiedetä mitään, koska eihän kukaan niinku jälkikäteen tule kertoa siitä mitään. Että se on jotenkin niin pysäyttävä juttu. Ja kyllä sen tietää, että ei sitä voi välttää. Se on niin semmoinen asia, mikä pakosti tulee ja se on kohdattava. Ja se on jotenkin niin semmoinen pelottava ja karmiva asia, että mä jotenkin välillä sitä sitten mietin ja se mua kuumottaa. Ja ehkä jollain, niin kuin, ehkä jopa oikeasti pelottaakin hirveästi se. Vaikka sitä ei sille mieti, se yrittää sulkea pois, mutta se on semmoinen jotenkin vaan asia, joka sitten tietää, että se kuitenkin tulee jossain välissä, niin kyllä se silleen karmii sitten kuitenkin aika paljon. Mutta joo, mä sanoin, että ehkä kuoleman pelko sitten kuitenkin. Suurin unelmasi. En mä oikein tiedä tosta, että kyllä sitä niin kuin ehkä tyyliin lapsena ja nuorena haaveille, että olisipa sitä ja tätä, mutta sitten kun tulee vanhemmaksi, niin ei sitä silleen mitään unelmoi mistään kovin isoista, että sitä on aika jalat maassa ja
toivoo, että voisi tehdä sellaisia juttuja, mistä tykkää. Ja itsellä ehkä jos unelmoi siitä, että koulupaikan saisi ja pääsisi opiskelemaan just sellaista kivaa, mielekästä työtä, missä pääsisi antaa omasta persoonasta sitten hyödyntää työssä omat kokemukset, pystyisi kääntämään voimavaroiksi ja osaamiseksi ja olla sitten just tukihenkilönä, apuna ihmisille, joilla on vielä huonompi tilanne ja sille jeesaa. En mä tiedä, joku sellainen on ehkä se unelma sitten tällä hetkellä. Jos saisit valita yhden supervoiman, mikä se olisi. En mä tiedä yhtään, että silleen... Mun pitää hetki miettiä. Varmaan tuo näkymättömyys, koska sit sä voit kuitenkin hyödyntää sitä niin monessa tilanteessa. Esimerkiksi jos joku uhkaa sua, niin sä voit muuttua näkymättömäksi ja paeta. Sille ihan hauska. Sit sillä voi just pränkkää kaikki ja jekuttaa. Olisiko vinkata hyvää luontoretkikohdetta Kuopiossa tai lähialueilta? Joo, no siis Puijon nokka on kyllä aika hyvä sellainen näköalapaikka, jossa on laavu, että siellä voi paistaa makkaraa. Se on ihan kiva, suosittelen. Sitten Korkeakoskella on tuo todella hyvä luonnonsuojelualue Maaningalla päin, niin se on tosi hyvä. Ja sittenpä Vänärin ranta on tosi hyvä, Väinölän niemi. Siellä on noi hyppytornitkin, että sieltä pääsee sitten hyppimään vetteen kesällä. Hurjapäisimmät hyppää sieltä kympistä. Minulla on se korkean paikan kammo, niin mä en sieltä kyllä suostu hyppää edes kolmosesta. Mutta joo, se on mun vinkit täällä Kuopiossa, että jos haluaa. Ja tietenkin Puijolla kannattaa käydä, että Konttilan tilalle tulee uudet yrittäjät. Että siinä on ollut vähän jotain kiistaa, että ne aiemmat vuokralaiset ei ole suostunut lähteä kävelemään sieltä, vaikka niillä on loppunut vuokrasopimus, että ne on jäänyt sinne, jäivät jotain sinne protestoimaan ja kitisemmään. Mutta onneksi ne on nyt sieltä häädetty tai sopinut kaupunki siitä tilojen luovuttamisesta, niin ne nyt lähtee sieltä. Ja toivotaan, että sinne saataisiin nyt semmoinen yrittäjäpariskunta, joka nyt oikeasti osaisi palvella vähän paremmin asiakkaita. Mutta joo. Sittenpä, kauanko oot ollut Hennan kanssa yhdessä? Mitäs siitä nytten on? Mulla on tää reffivideo täällä, miten vanha se nyt on. Minä kyllä oikeastaan ajattelisin, että onko 4 vai 3 vuotta. Saattaa olla jopa 4 vuotta tällä hetkellä. Se on pitkä aika, mutta silleen niin kuin jos miettii, että kauan asunut samassa, niin onko se nyt alle vuosi. Että menee niin nopeasti tämä aika ja vuodet tässä, että ei oikein kartalla pysyy. Mä etin nyt täältä sitä vidiä. Täällä on tää. Täällä. Järketään romanttiset treffit. 27.12.2020. Eli se on jotain tyyliin siitä tammikuusta 2021 tyyliin, milloin on alkanut silleen kunnolla styylaamaan, että... 21, 22. No joo, 4 vuotta mä sanoisin about siitä. Lempipelaaja Kupsista ja Kalpasta. Ehkä niin kuin Jaakko Oksanen, että se on mun mielestä tosi hyvä Kupsin pelaaja. Ja sit se on niin kuin tyyppinäkin tosi mukava, että mitä on pelin jälkeen jäänyt juttelemaan ja tälleen. Niin on ollut kyllä tosi asiallinen, on tykännyt. Ja Kalpasta, niin... riippuu, että onko entinen vai nykyinen pelaaja, että ainakin
Tuomas Kiiskisestä mä oon hirveästi tykännyt, että se on niinku semmoinen tosi niinku tosi mukava tyyppi ja sille aina sen kanssa on pystynyt ihan menee juttelemaan normisti. Jos on ollut joku tapahtuma, enhän mä niinku, jos on joku vapaa-ajalla joku, niin menee silloin, mutta just näissä kalpamiiteissä niin käynyt juttelemaan ja jälkipeleillä, niin ollut kyllä ihan niin sydämellinen tai niinku semmoinen lämminhenkinen kuva mulle on välittynyt ja kentälläkin, niin onhan se pelimies, että kyllä se Kalpan kapteeni on ja hirmupisteitä tehnyt, että tällä hetkellä ei tässä sopimusta olla, mutta sitten niin viime kaudella niin kyllä teki vielä todella kovaa tehoa ja näin, mutta nykyjoukkueesta niin mä en tiedä, että jos ei Kiiskistä lasketa, niin ehkä sitten tämä Jesper Mattila voisi olla toinen, mistä tykkään kyllä. Ja sitten, kuinka vanha oot? No siihen mä jo vastasin, 28. En opiskele mitään, että opiskelupaikat, niistä on kysytty, niin mä vastaan myöhemmin. Mutta en vielä oo missään opiskelemassa. Sun ja Hennan rakkaustoori, kuinka tapaa sitten? No siis deittisovelluksessa ja olen mä tästä niin kuin jossain YouTube-livessä tainnut sanoa, mutta deittisovelluksessa juteltiin ja sitten justiin sovittiin sinne, että kahvillaan menisi ja tälleen ja itse vähän myöhässä tulin sinne ja tälleen ja no ensin keskustelut meni ihan jees, ihan hyvin, ei siinä mitään. Ihan silleen natsas tuntui, että tämä on kyllä mukava oloinen tyyppi ja tämmöinen ihan fiksu oloinen nainen. Ja siitä sitten McDonald'siin mentiin ja mä tarjosin sille Sunday, kun mulla oli se joku Mäkkärin sovellus, että saat kaksi Sundayta yhden hinnalla, niin näin sitten siinä aika gentlemanina tarjosin sen ja taisin tarjota kahvinkin siellä kahvilassa ekaan. Siellä ihan juteltiin ja tutustuttiin. Ja se meni oikein hyvin kummankin mielestä. Ja sitten mentiin tuonne kuvakukkoon. Ja siellä oli joku elokuva. Ottakas mä googletan sen kuvan. Kun mä en muista mikä se oli. Se oli semmoinen Päiväni Murmelina -tyyppinen. Että ne siinä kaksi tyyppiä heräs joka aamu samaa. Ne niin kuin heräs samaan päivään. Ne koki saman päivän joka päivä, kun ne heräsi. Sitten kun ne kuoli, niin ne ei kuollutkaan oikeasti, vaan ne syntyi uudelleen. Se oli sellainen elokuva. Mutta en kyllä nyt mieleeni saa. Mutta se käytiin kattoon vielä sitten samana päivänä. Se oli ihan kiva päivä. Ja sen jälkeen sitten niin mä tein sen romanttiset treffit-videon, mikä on tällä kanavalla. Ja se oikeastaan sen jälkeen niin tapailtiin. Ja silloin ei hirveästi tullut video, kun ei siinä oikein kerkee, kun styylaillaan. Ja sittenpä mä oon oikeastaan sen jälkeen alkanut taas tekemään tänne video. Ja sitten esiinnyttään monella videolla kahdestaan. Ja no vuosi nyt asuttu täällä samassa, saman katon alla, että joo, ei kai siinä, tuommoinen aika perinteinen tarina, mitä ihmisillä on. Nyt minä sen elokuvan muistan. Sen elokuvan nimi oli Palm Springs. Ja se oli mun mielestä ihan ok. Se oli kiva katsoa siellä leffateatterissa. Kyllä mä antaisin sille ehkä kuitenkin 3 tähteä. 3 tai 4 tähteä annan sille. Joo, sittenpä. Jos saisit valita minkä tahansa urheilutapahtuman maailmassa, johon pääsisit yleisön, mikä se olisi valintasi? Mun olisi jalkapallon MM-loppuottelu.
Tosi vaikea, koska niin paljon on kyllä urheilutapahtumia. Toi MM-kisat, jalkapallon MM-kisat, niin se on kyllä tosi kova. Et se voisi kyllä olla se loppuottelu, tosi herkullinen meininki ihan kohillaan. Ja kuitenkin jalkapallon MM-kisatkin järjestettävä joka 4. vuosi, kun taas mestareiden liiga on sitten joka vuosi. Niin silleen toi olisi kyllä eksoottinen toi jalkapallo MM-loppuottelu. Minkä tahansa. Niin, mun tekisi mieli melkein sanoa, tiedättekö, että joku semmoinen nyrkkelymatsi voisi olla hyvä. Tietenkin jos olisi aikakone, niin mä haluaisin mennä jonnekin tyyliin Muhammad Alin matsiin. Mutta jos mun pitäisi oikeasti tässä hetkessä valita joku nyrkkely, ei, niin no nyrkkely tai mikä vaan urheilulaji, niin en tiedä, mun pitää kyllä tätäkin miettiä nyt. Se pitäisi olla joku tämän hetken tapahtuma, niin varmaan mullakin se olisi se jalkapallo MM-kisa. Mutta sitten jos saisi niinku päättää yhden urheilutapahtuman ihan mikä vaan aikakoneella, niin kyllä se olisi varmaan sitten joku Mika Häkkisen ja Suomen Härin välinen formulakisa. Että jos sellaisen pääsisi katsomaan, niin sen ehkä mieluiten sitten. Mielipide luokkakokous 2 elokuva. Toi on hauska tuo luokkakokous 2, kun mä olin silloin siellä avustamassa vapaaehtoisena, kun ne etsivät sinne vapaaehtoisia avustajia ja ne kuvasi sen siellä Hämeenlinnassa joskus 2016, kun se oli ne kuvaukset, niin se oli ihan hauska kokemus sille olla siellä ja Hämeenlinnan piti matkustaa, sitten piti hotellissa olla yötä. Se oli vähän semmoinen elämys, miten elokuvaa tehdään ja tälleen. Ja siellä oli se Jaajo Linnonmaa ja Aku Hirviniemi ja Sami Hedberg ja sitten se ohjaaja. Mutta itsessään niin se elokuva, niin ei se kyllä minun mielestä mistään ole kotoisin. Kyllä niin hölömö ja huono elokuvana. Sille se oli ihan hauska siellä olla avustamassa sitä elokuvan tekoa tanssikohtauksessa. En minä kyllä itteni siellä erottana, että tiedä sitten, että jättänä tämmöisen rumiluksen poikkeen, että laittanut niitä vähän kuumempiakin kimmoja siihen leffaan. Mutta ei se väärin ole. Musamakuusi. Kuunteletko vanhempaa heviä? Mä kuuntelen niin laajasti eri musiikkia, että hard rockia ja 80-luvun just semmoista, no just semmoista hard rock ja glam rockia, poppia ja ulkomaalaista, suomalaista. Niin kuin Guns N' Roses, Nirvana. Tosi paljon nyt tykännyt just siitä Kosteen, minkä keikalla olin. Niin sillä on hirveän hyviä tekstiä. Et mä oon niinku fani. Sitten tietenkin Leevi and the Leavingsi. Kuuntele vähän Iskelmääkin. Vanhasta hevistä. Mä en hirveästi ehkä sitä kuuntele. Ehkä just jotain Judas Priestia tykkään kuunnella, että menee niin fiiliksen mukaan. Ja sitten ehkä semmoista 2000-luvun alun suomiräppiä voisi ehkä niinku kuunnella ja tälleen, että mä oikein tiedä silleen, että niin laajasti kaikkea tykkää. Ehkä se on enempi silleen hyviä biisiä kuuntelen kuin että ehkä artistia en niin paljon. Sitten on vähän erikoisempi kysymys. Ootko ollut sillain vaimoskaa, ootko uskovainen? No siis mä kyllä uskon, että aika moni niin kuin on kumppaninkaan ollut silleen, että en mä nyt ainakaan mikään sellainen
pidättäytyväinen itsekään ole, että pitäisi odottaa johonkin naimisiin menoon asti tai silleen. Mä nyt kuitenkaan ihan niin konservatiivinen ole. Ja ootko uskovainen, niin sekin on vähän silleen, että en mä nyt silleen, niin kuin, tai mulla on vähän uskontoa silleen kaksijakoinen suhtautuminen, että tavallaan joo, silleen on siellä niin kuin ihan hyviä arvoja siinä uskonnossa ja just sellaista, että huomioi muita ja välittää muista ja ihan semmoisia hyviä viestejä, mutta on siellä sitten kaikkea sellaista niin kuin tästä päivästä jääneitä opetuksiakin, että just se vähemmistö ja mitenkä koheltu vaikka ja paljon semmoista kiihkoilua ja sitten just kaikki semmoinen ylistäminen ja muu, niin en mä oikein jotenkin se tuntuu mun mielestä vähän epämiellyttävälle, että ehkä silleen maltillisesti ja tälle, että mutta se, että onko niinku sit uskovainen oikeasti, niin mä niinku ehkä silleen ajattelen, että joo, on silleen siinä mielessä, että uskoo silleen kuitenkin sille, että joo, on olemassa joku ylempi voima ja näin, mutta en mä niinku kuitenkaan ihan äärikonservatiivinen ole ja niinku lähde ihan kaikkiin niihin vauhkoiluihin ja näihin, että hyvin semmoinen maltillinen, ehkä semmoinen aika tavanomainen, mitä niinku suuri osa on ihmisistä, että ei hirveästi sit kuitenkaan niin niihin kaikkiin lähde mukaan, mutta sitten kuitenkin sille paljon ottaa sieltä niitä hyviä arvoja ja yrittää kohdella muita sille hyvin. Miksi olet KalPa-kannattaja, miksi olet KuPS-kannattaja? No sen takia, koska ne on niinku paikallisia seuroja ja ne täällä pelaa samassa kaupungissa, missä itse on syntynyt ja kasvanut. Ne olisi musta vähän outoa silleen sit kannattaa jotain muuta joukkuetta, mikä ei niinku täällä ole tai täältä päin ole. Kyllä mä niin kuin haluan paikallisia seuroja kannustaa ja tukea täällä Kuopiossa. Ja totta kai niin kuin, ja niin kuin Etelä-Savossa Jukurit, niin kyllä mä niitäkin haluan sit kannattaa, että jos KalPalla ei mene hyvin. Että sekin on kuitenkin pieni seura ja silleen lähellä tätä, niin se on vähän niin kuin Savo vastaan muut. Niin KalPa on se sit kuitenkin ihan ykkönen ja sitä tykkään kannattaa ja kun näkee niitä pelaajiakin täällä, niin kyllä siinä tulee semmoinen omanlainen side, että sä tiedät ne pelaajat, sä oot nähnyt niitä, ehkä jutellutkin niiden kanssa, niin on se ihan erilaista sitten niitä faniittaa ja kannustaa, kun et kannustaisi jotain HIFKia, mistä ei niinku sit niitä pelaajia välttämättä tiedäkään. Ne on siellä Helsingissä ja pyörii siellä ja ei niihin törmää missään yöelämässä täällä. Niin. Ja se paikallisuus on se syy. Harrastatko jotain muuta kuin taekwondoa? No sekin on ollut vähän nyt katkolla vähän se taekwondo. Ei ole jaksanut käydä siellä treeneissä. On niin uupunut ja muutenkin ollut vähän tässä nyt kaikenlaista. Mutta muita harrastuksia, niin aika vähälle nyt kyllä jäänyt, että taekwondo ja sitten tietenkin tämä YouTubettaminen on se ehkä ykkösharrastus. Tämäkin välillä aina unohtuu ja jää, mutta sitten kuitenkin ehkä tätä tehnyt kauiten ja aika paljon videoita sitten kuitenkin lopulta tänne tehnyt. Ja Pokemon Go:ta välillä pelasi ihan älyttömät määrät, mutta ei mua nyt ole silleen kiinnostanut pelata. En ole pelannut sitä ainakaan vuoteen.
Et sitten videopelejä tykkään, on FIFA 22 nyt pelannut taas pitkästä aikaa ja omalla joukkueella yritän voittaa Englannin kakkosliigaa siellä ja professional tasolla. Mutta ei mulla mitään järkevää harrastusta ole tällä hetkellä. Mistä tuo jäätävä vekki leuvassa on saanut alkunsa? Niin tämä. Mulla on teoria. Mulla on semmoinen Litlin Silvercast. Tuo hiusten leikkuu kone. Ja sit mä oon sillä niinku ajanut partaa. Mulla oli hirveä semmoinen musta parta, tuuhea parta. Sitten mä sillä ajelin tälle. Niin sit se vähän saattos leikata naamasta palaa sen mukana vähän verille. Niin mä veikkaan, että siitä on jäänyt toi arpi tähän leukaan. Ja poskessa mulla on ollut luomi, jonka mä oon repässyt sit muksuna. Niin siitä on jäänyt tommonen kiva kuun sirppi muistutuksena, että se on mun niin kuin näkemys, miten se on saanut alkunsa. Sitten kun siellä opiskelupaikasta saitko paikan ja on tykätty katsoa tämmöistä tavallista elämää. Joo, se on kivaa ja mä oon aika tavallista elämää elän myös. Ja joo, mä oon nyt ykkös tuo hakukohde. Olin aluksi varasijalla 15, nyt se on laskenut varasia 11. Ja kakkoshakuvaihtoehto, sosionomi varhaiskasvatusala, sinne on hyväksytty. Nyt se on paikkaan plakkarissa. Ja ehkä mua enempi sitten se sosionomi kiinnostaa, että yhteisöpedagogi on ihan kiva myös. Ja mua kiinnostaa nuorisotyö. Että silleen kuitenkin yhteisöpedagogi ja sosionomi, niin molemmat on tosi jees, niin mulle kumpikin käy. Ja se on kuitenkin nyt varma, että johonkin pääsen, Varkauteen ainakin pääsen. Ja tuo yhteisöpedagogi, niin sekin on ihan hyvin sielläkin pullat uuniset. Mulle voi tulla varasia paikka sieltä. Mutta tyhjän päälle en jää. Niin nyt on aika semmoinen valoisa ja hyvä fiilis. Mielipide KuPSin voittomaalissa Tammelassa. No joo, mä katoin sen ja oli se vähän semmoinen kyseenalainen tilanne ja ei sitä ehkä välttämättä sitä maalia olisi voinut hyväksyä, mutta se nyt on tuomari se hyväksynyt ja se on urheilussa. Kyllä sitä KuPSiakin vastaan tulee niitä tuomarivirheitä samalla lailla, että nyt kävi vaihteeksi näinkin päin, että joskus KuPSillekin sitten hyötyä. Ja pilkkutuomio AC Oulua vastaan. Joo, sitä mä kyllä katoin tuossa nauhalta, mutta en mä siitä ole ihan varma sitten, että oliko se semmoinen pilkuarvoinen vai ei. Olisi sitä voinut jättää sen pilku KuPSille antamatta, mutta ei sillä olisi mitään merkitystä ollut, koska KuPSi sitä peliä hallitti. AC Oulu oli niin altavastaaja, että sen pelin kyllä oikea voitti. Mut joo, en minä osaa tuohon sanoa. Sitten kysymys Arsenaaliin. Mikä sai sinut aloittamaan tubettamisen? No mä alun perin halusin tehdä semmoisia huumorivideoita ja missä en niinku vlogaa tai muuta, että ne oli just kaikkea Miss Herdia ja Sinä tupapaskoja, mitä mä tein ja en mä niinku halunnut näyttää naamaani, koska mä tiedän, että sit kun sä laitat itses nettiin, et sinä tule sieltä enää pääsemään pois, sä otat sen riskin sitten, että jengi sitten, sä asetat itses esille ja sit joko ihmiset tykkää sun videosta tai sitten ei. Ja sä saat joko sieltä lovee tai heitti. Todennäköisesti kumpaakin tulee. Ja se on se, mitä mä tiesin, mitä siellä on. Ja vei aika pitkään kypsyä ja kasvaa, että oli silleen valmis aloittamaan tekee kasvoilla videoita ja tätä. Ja sitten pikkuhiljaa, kun sitä on alkanut tekemään ja tälleen sitä sisäistää ne asiat, että no,
Ei sillä ole mitään väliä, että mitä muut on mieltä. Että jos itse tykkää tehdä ja on silleen jees ja on silleen tyytyväinen siihen omaan kontenttiin ja sisältöön, niin ei siinä mitään. Nykyään muutenkin monet ihmiset tubettaa niin paljon, niin ei mua silleen, mä en ihmeellisenä tehdä videoita. Että se on nykypäivä ja monet sitä tekee, niin miksei sitä itsekin sitten tekisi, jos se kertoo kiinnostaa ja se on hauska tehdä ja kuvata videoita ja nyt kun ihmisiäkin vielä kahtoo niitä ja kommentoi, niin kyllä se niin kuin antaa itselle lisää motivaatio ja intoa sitten tehdä parempia videoita ja kiinnostavampaa sisältöä. Suosikki tubettajat. Mä oon kattonut aika paljon sitä, se Petteri Mikkonen. Petteri Mikkonen, sitten Fintop. Vitone on aika hyvä. Ja sitten Ville Mäkipelto. Ne tekee semmosia tosi hyviä niin kuin fakta- ja tietovideoita. Mut sitten huumoripuolelta mä tykkään tosi paljon sitä Läppävika niminen. Sitten se on tosi hyvä se Pettämätön logiikka. Se on... Joo. No noi on ehkä mun suosikkeja, mitä tykkään katsoa. Suosikki Pokemon. Tää on vaikee, kun mä kuitenkin niin tykkään aika monesta. Että ennen mä tykkäsin tosi paljon tosta Mewtwo. Sit Blastoise oli ennen mun suosikit. En minä tiedä. Kyllä se nyt niinku ykkösgenereissoni on mun suosikki näistä kaikista. Ei ne uudet ole minun mielestä niin hienoja. Se on varmaan kun lapsena tottunut tämän näköisiin Pokemoniin, niin ei ne uudet sit ole niin kivoja. Mutta. Mä nyt kattelen tässä miltä näyttää ykkösgeneraton Pokemonit. Piru, en minä tiedä, Mewtwo on paras, koska se haluaa tuhota ihmiskunnan. No onhan ihmisen nyt vähän semmosia, jotka omilla toimillaan tuhoaa maapalloa, niin kyllä mä sen Mewtwoon angstin ymmärrän. Ja kun kloonasivat sen ja pitivät vankeudessa, niin I feel you bro, se on ihan jees. Sitten on koko kyselyn helpoin kysymys. Mikä maa voittaa futiksen EM-kisat? Niin se on Ranska. Onko harrastuksia, jos on mitä? No mä vastasin jo tähän jossain. Tämä on niin pitkä video, mutta mä ihan varmasti vastasin kyllä tähän kysymykseen jo. Taekwondo ja tubetus ja ei mulla ole mitään muuta elämää. FIFA 22, se on mun harrastus. No niin, sitten viimeinen. Miksi puhut Savon murretta ja Etelän murretta sekaisin lyhennellen sanoja kuin joku helsinkiläinen? En minä tiedä. Mä oon omaksunut Savon murteen, mutta sit mä oon omaksunut myös semmoisen helsinkiläisen puhetyylin. Ja en mä tiedä, se riippuu mikä mood. Jos on Savon murreen mood, niin sit mä väännän ja huostan ja näin. Mut nyt mulla on tämmönen, kun tää on Q&A-video, niin sit pitää olla selkeä. Ja en mä tiedä, se on jotenkin... Sekaisin puhun kaikkea. Omaksun vähän eri murteita ja sanoja ja yhdistelen ja sitten se on semmonen vähän oma takkenen tyyli, että... Sitä vaan... kulttuurillisesti omii kaikkea ja Savon murren nyt kun sitä kuulee ja kun se on täällä kasvanut, mutta sitten kuitenkin on myös oppinut tommosia upeita hienoja uudissanoja ja sitten sitä yhdistää vaan puhekielessä aina ja sitten se on vähän millä tyyli mielellä on liikkeessä, että
En tiedä, on minustakin ihan uskomattoman merkillistä tämä tapa, miten mä puhun. Ei siinä mitään. Ja hei, musiikista tuli mieleen, kun kysyttiin, että minkälaista musiikkia, niin... Juuski musiikki on mun suuri idoli. Niin, kaikki menen Spotifyhin kuuntelemaan ja Juuskille tuloa ja sitten tulee sieltä, niin käykää vähän sponssaa veljeä. Mut joo, mun mielestä tää on aika purkis, mut mä oon kyllä aika kattavasti nyt vastannut näihin kysymyksiin. Ja kiitos kaikille, jotka kysymyksiä ja laittoja. Toivottavasti nytten saitte vastauksia teidän kysymyksiinne ja pysykää kuulolla ja tästä viikonlopun viettoon Juuskin tahtiin jokainen vaan.